Second journey. Wet travel. Niin kokemukset leirikoulusta on semmoisia, että ne kokemukset yhdistää niitä lapsia ja ne lapset ryhtyy niin kuin auttamaan toisiaan ja niillä on tosi paljon semmoisia lasten asioita, jotka on niille tärkeitä niiden ystävyys niin kuin syvenee siinä niissä yhteisissä elämyksissä ja kokemuksissa, mitä ne sieltä saa. Miten sitten lasten ja henkilökunnan suhde, onko tällä joku erityismerkitys? No on sillä semmoinen erityismerkitys, että kun mä olen sitä mieltä, että niiden ihmisten, jotka lasten kanssa toimii, niin niiden pitää kiintyä niihin lapsiin ja tehdä työtä sen hyväksi, että ne lapset kiintyy niin kuin niihin. Ja kutsutaan nyt sitä sitten rakkaudeksi tai miksi sitä nyt sitten ikinä kutsutaankaan, niin ilman sitä ei oikeastaan mun mielestä niin kuin synny sellaista tilannetta, jossa sen aikuisen vaikutus olisi sellainen voimaannuttava tai jollakin lailla, niin kuin, että miten sen ilmaisee sen oman, että olisi niin kuin luottamuksellinen väli. Niin leirikoulu on semmoinen paikka, jossa kun siellä ollaan 2 yötä ja 2 päivää, niin se on paikka, jossa sitä voi ilmaista tosi paljon. Siellä on tosi paljon iloa ja nauramista ja yhdessä tekemistä ja aikuiset on niin kuin koko ajan niiden lasten kanssa, mutta sillä lailla, että niitä lapsia on enemmän ja niillä lapsilla on paljon enemmän niin kuin jotenkin sitä energiaa siinä. On siellä myös niin kuin on paljon sellaista, että eri-ikäiset huolehtii toinen toisistaan ja syntyy semmoista niin kuin toisella mukavaa yhdessäoloa, joka on ihan erilaista kuin se, että kun ollaan niin kuin vain päivät yhdessä, koska siihen liittyy se niin kuin en tiedä miksi sitä niin kuin sanoisi, että se on niin kuin sellainen pieni pätkä elämää, jossa tunnetaan tosi voimakasta niin kuin yhteenkuuluvuutta myös eri-ikäisten kanssa. Ja henkilökunta, kun kaikki on ollut siellä sen ajan, niin se on tosi merkittävä asia heille, koska siellä myös puhutaan paljon asioista ja kohdataan ihan toisenlaisissa, myös niin kuin toisenlaisissa keskusteluissa kuin päivisin. Siellä on niin kuin rauha myös olla, myös lapsilla ja aikuisilla. Ja rauha kohdata niitä asioita, että kaikki oikeastaan niin kuin vähän haaveilee siitä, että pääsee siihen yhteyteen toisten kanssa, mitä siellä on. No, vanhemmat ehkä kasvaa vähän siinä, että ne on tosi tärkeää oppia luottamaan toisiin ihmisiin. Että syntyy sellainen niin kuin luottamus maailmaan ja siihen, että vaikka mä en olisi joka hetki paikalla, niin on ihmisiä, jotka osaa rakkaudella olla mun lapseni kanssa. Silloin niin kuin kaikki puhkeaa jotenkin, että kevät on muutenkin niin kuin päiväkodissa tosi hienoa aikaa, kun on koko vuosi tavallaan oltu yhdessä. Sitä näkee niin kuin sen, miten leikit jatkuu päivästä toiseen, minkälaiset suhteet, lasten suhteet niin kuin kasvaa semmoisiksi suuriksi jollakin lailla. Ne keskustelee kaikenlaisista asioista. Syntyy paljon semmoista, että aikuiset voi vähitellen niin kuin olla niin kuin enemmän tavallaan taustalla. Meillähän on myös keväisin aina tämä päivä ilman aikuista,
joka tarkoittaa siis sitä, että aikuiset ei tuu sinne, vaan että lapset kokeilee siipiään, että miten ne osaisi itse hoitaa sen päivän aikana ja saa aikuisia pyytää. Mutta että siinä on niin kuin jotakin semmoista tosi, kun en tiedä liittyykö se tähän vuoden aikaan sillä lailla, että myös kun luonto herää ja on tosi paljon niin kuin semmoista aurinkoa ja energiaa, että sekin niin kuin siirtyy niihin lapsiin, mutta jollakin lailla niillä on semmoinen niin kuin into ja semmoinen, se antaa niille paljon sellaista jonkunlaista sisäistä voimaa tämä kevät ja aurinko. Ja silloin se sopii tosi hyvin siihen, että mennään leirikouluun ja kaikki odottaa sitä koko vuoden. Se on semmoinen niin kuin hieno päätös sille yhdelle vuodelle. No siellä kohdataan tavallaan kaikki ne asiat, mitä sen vuoden aikana on ollut, että erilaiset hahmot tai se on suuri leikki, semmoinen maailma, joka on vaan sen pari päivää. Ja sitten siellä on aina, tavallaan monet asiat toistuu samanlaisina, että on iltanuotio, jossa kokoonnutaan kaikki yhteen 3-vuotiaat ja koululaiset on siellä saman nuotion äärellä yhtä lailla niin kuin laulamassa ja kuuntelemassa hiljaisuutta ja näin. Ja sitten siellä on tietysti luontoretki, jossa on aina isommat lapset on mukana ja esittävät ovat mukana niin kuin harjoittelemassa jo sitä välivaihetta siinä niin kuin aikuisuuden ja ihan pienenä lapsena olemisen välissä, että ottaa semmoista vastuuta ja lähtee niin kuin leikkiin mukaan, mutta toisesta roolista. Ja sitten on yöretki aina, joka on isoille, jossa kevät vaihtuu kesäksi aina ja jotakin ihmeellistä tapahtuu keskellä yötä. No ei ihan aina ihan keskellä yötä, mutta kuitenkin pimeään tullen niin lähdetään metsään hiljaisuuden vallassa niin kuin, tai vallitessa ihan vaeltamaan, jossa tapahtuu joku ihme. Ja olen saanut kokea sen. No ne ei ole siellä niin kuin päiväkodin palveluissa, vaan vanhemmat kustantaa sen ja se on niin kuin erikseen laitettu. Mutta se liittyy siihen, että tähän tarinaan omasta kasvamisesta. Että jotta se ei voi pysähtyä, meillä on aivan liian paljon semmoisia raja-aitoja, jonka jälkeen niin kuin kaikki entinen jotenkin häviää. Ja kouluissa monta kertaa voidaan vaihtaa luokkaa ja voidaan vaihtaa kouluja ja tämmöistä näin. Ja mä oon ehdottomasti sitä mieltä, että jotta ihmisille syntyisi semmoinen tarina kasvamisesta, niin on ihanteellista, jos voidaan nähdä ne samat ihmiset vielä ja voidaan kokea niin kuin samantapaisia asioita eri näkökulmasta. Ja meidän kokemukset siitä, että koululaiset on siellä mukana, ja meillä on myös tosi paljon tettiläisiä, jotka on käynyt Virtsussa ja on sellaisia ihmisiä, jotka on tullut sinne jopa töihin vielä sen jälkeen, kun ovat valmistuneet tai johonkin harjoitteluun tai tällaiseen näin. Niin se on muodostanut antanut niille ihmisille tosi paljon siitä, että on voinut katsoa, että tollanen mäkin olin ehkä pienenä ja muistaa sitä, mitä on kokenut silloin ja nyt niin kuin ottaa tavallaan sitä vähitellen yhä enemmän niin kuin hyödyntää myös sitä, mitä on itse oppinut ja millä lailla on varttunut isommaksi. Antaa siitä myös jotain niille, jotka on siellä vasta kasvamassa. Thank you.